Morjesta, se on suurleuvan kapteeni. Täällä me tulin kellarista hakemaan juomista ja täältähän löytyikin musta lonkero. Pitäisköhän se piru viekö oikein avatakin? Ai että. Ah, on se vaan hyvä. Mut kerta täällä on jostain syystä kamera päällä, niin tehdäänpä samalla sikaritestiä tässä. Tai ainakin aloitellaan, koska mun on sikarikin mukana. Erittäin tumma, nicaraguanalainen sikari, jossa on myös honduraslaista tupakkia. Tämä on Plasencia Reserva 1898 Robusto. Ja pirun hyvän näköinen, se tuli muuten sellofaanissansa. Ja sieltähän meille paljastui erittäin siisti, mutta tumma, todella hyvän näköinen Tanakka Robusto. Tämä on Robuston mittainen ja jopa vähän päälle 2 senttiä paksu. Ja tuoksu on hyvä. Siis tässä on oikeasti niin kuin sellaista kunnon sikaria ja kunnon meininkiä. Tällaisen kunnon sikari pitääkin olla tanakka, paksu, hyvän näköinen ja erittäin vahvan hajunen. Ja se hajuhan tietysti on mitä huonompi haju niin sanotusti, jos vertaa muihin kuin sikariasioihin, niin sen parempi. Eli jos siinä oikeasti haisee kunnon joku viemäri, niin eihän sen paremmasta väliä. Ja erittäin siististi se leikkautui tai porautui lähinnä. Veto on aivan täydellinen. Kylmä maku on aika tyypillinen nicaraguanalainen ja mukava. Siinä on lämmintä lantaa ja paahtoleipää, paahdetta, kuumaa kesäpäivää, kylmää talvea, vähän syksyä ja jopa kevättä. Eli aika monipuolinen sikari. Kuten ehkä tuosta sellopaanin merkinnöistäkin havaittiin, tämä on Tallinnasta ostettu ja itse asiassa tasan viikko sitten lauantaina, kun käväsin siellä. Nythän se on aika poltella. Muutenkin tosi hyvän tuntunen sikari, että varmasti hyvä ja ei ole mikään kallis. Puhutaan jostain 5-6 euroa, mitä tämä maksoi siellä. Ja sitten ei muuta kuin tulta jalkaan ja päästään naatiskelemaan. Toivottavasti naatiskelemaan. Voihan se olla, että tämä on ihan surkia tämä sikaari, mutta sehän ei selviä, ellei kokeile. Tosi hyvät ja pehmeät savut ja melko lailla makeat myös. Hieman imelyyttä, pähkinöitä, joitain suklaisia aromeita. Mun mielestä ei juurikaan kaffetta ainakaan just nyt. Mutta sellainen hyvin tumma makupalet, niin kuin nyt varmaan tästä ulkonäöstäkin voi jotain päätellä. Miellyttävä. Pehmonen, samalla aika vahva sellainen nicaraguanalainen ote. Varmaan se Honduras tuo tähän jotain tietynlaista pehmeyttä ja sävyä. Tää on ainakin nyt heti alkuun semmoinen, että ei välttämättä tarvitsisi juomaan, mutta kerta sitä on, niin otetaan pikkaleen. Ai että, ensimmäinen lonkero tänään ja ehkä viimeinenkin ei viitti nyt hirveästi tässä otella, mutta katsotaan jos Jaakko Kola jaksaisi myöhemmin tähän. Maukasta. Vähän sellainen, miten se nyt sanoisi, painostava, tai no ei ehkä painostava, mutta semmoinen matala maku. Hyvin semmoinen maanläheinen ja jopa hieman turpeinen, mutta maukas. Hyvä. Tästä on hyvä jatkaa. Mitään siirtyä tuonne saunan puolelle tai grillille, tai johonkin täällä kellarissa jaksa poltella, kun minä kertaan virvokkeen tulin hakemaan sen löysin. Ei tässä muuta, hän olisi alkanut sikaritestiä tekemään. Sä oot tulleet sikaritaskuus ja kamera päällä, mutta en tiedä miksi näin, mutta täällä nämä vehkeet oli, niin olkoon näin ja meillähän johonkin tuonne. Katsellaan tuossa myöhemmin, kun tässä on puolivälin paikkeilla. Pölli alkaa olla puolivälissä hyvän makunen, mutta tietysti jonkinnäköistä virvoketta kaipailee. Ja taisin tuossa lupailla, että ehkä Jasper kolaa. Täällä on Jasperi tullut paikalle kyllä. Tämä on ihan hyvänmakuinen sikari, ei siinä mitään. Vähän ehkä sellaista pientä puuduttavuutta tuossa maussa. Yksi lonkero on tullut näköjään lisää, se ehkä tarvii hörsi, ehkä ei. Katsotaanpa jossain vaiheessa, mutta tuosta sikarista sanoisin sen verran, että
se ei ole enää missään tapauksessa raikas tai ravitseva, se on puuduttava, jopa vähän pitkäveteinen. Tervaa ei ole pukannut eikä mitään muutakaan sellaista ongelmaa, mutta se ei jostain syystä vaan oikein säväytä. Se on liian tasapaksu, semmoinen niin kuin, tai paksu nimenomaan. Ja no, siinähän se tuli, pitkäveteinen, puuduttava kokemus. Tuntuu, että se olisi jo valmis. Siinä ei maku vaihtele, ei muutu miksikään eikä mitään muutakaan sellaista, joka pitäisi ehkä mieleen jossain määrin virkeänä. Toisaalta se ei missään tapauksessa ole huono, ei pahan makunen sen kummemmin, se ei vaan innosta enää. Eli ihan hyvä sikari, mutta vähän liian iso. Tai sitten koko luokka on ihan jees, mutta saisi enemmän maku vaihdella. Tai saisi olla enemmän ylipäätään makua. Nythän sitä makua tietysti saatiin, kun on Jaakko-kola. Minä olen nyt ollut pitkän aikaa ilman juomista. Ehkä se siitä paranee vielä, kun ottaa vähän tuosta Jaakkoa ja kolaa ja polttelee tätä. Hyvät savut silti, ja se on niinku plussa, että se palaa suoraan, toimii hyvin, ei tule tervaa ja mitään sellaista. Hyvin toimiva, puuduttava sikari. Lupaa periaatteessa hyvää, mutta tämä vaatisi oikeasti niinku jonkun sellaisen illanvieton, missä ei varsinaisesti keskitytä siihen sikariin, vaan se menee siinä ohella. Ryppyriltä tai kun sellainen, siinä se menisi mukavasti. Mutta kaipa tämä tähänkin passaa. Näitä on vielä yksi jäljellä, ehkä joutuu uusimaan ja katsotaan, että onko se vielä samanlainen, mutta ennen kuin tuomitaan tätä enempää, niin heitetään vielä pisteet lopussa ja katsotaan, minkälainen se oikeasti on. Kyllä se on nyt tullut tiensä pään tämä pitkäveteinen pölli. Pisteeksi heitetään 6.3 tylysti, että ei ihan mun juttu. Hyvän makunen, siis oikeasti ihan jees maku, mutta aivan liian pitkä ja vaihtelematon maku, eli tätä samaa aivan alusta loppuun saakka. Maku sinänsä on ihan jees ja mukava, mutta ei jaksaisi näin pitkään robustoa aivan liian, niin se on tämän makunen joku minuutos, kun olisi, niin aivan jees. Tämä sopisi varmaan paremmin sellaisen vähän pitempään illanviettoon, jossa se sikari ei kuitenkaan ole pääroolissa, koska tämä tarjoaa todella pitkän hyvän makuisen pöllin, mutta tämän hetkeen vähän liian yksitoikkoisen. Kuulostaa nyt vähän tylylle, mutta ei tämä ehkä oikeasti itsekään niin huono kuin minkälaisen kuvan minä nyt mukaan annan tästä. Ihan jees, mutta vähän tylsä. Painostava, synkkä, pitkäveteinen maku, mutta ei hirveän huono. Ei huono ollenkaan. Mutta näillä mennään. Ihan jees pölliin ja mulla on vielä yksi jäljellä. Ehkä vaatii sitten tosiaan sen uusinnan joskus, mutta katsotaan sitä sitten. Jos näitä tulee vastaan, niin saatan nostaa vielä lisää näitä jotain illanviettoa varten. Mutta tällaisenaan, milloin se ilta keskittyy vain sitten sikaria varten, niin tämä ei ole oikea valinta. Mutta maku on edelleen hyvä. Pikkasen imelyyttä edelleen. Särmikäs tumma. Melko vahva. Mutta hei, ei siinä mitään. Kiva, kun katselit tämän videon ja me nähdään taas seuraavalla. Morjens!